oli vähän. Anteeksi! Se on karvaton. Se on sitten niin hieno. Siis niin varovainen. Se on, kato, vauvat on tehnyt, niin ihan varmasti se on karvaton. Se oli fakta. Ja Maisalle nyt odotettavissa lisää. Älä hyppää, mulla on koira. Älä hyppää mua. Ei se koskaan ollut sellainen. Koskaan Ajasiko, onko se aina? on, se on aina karvaton. Se on aina tykymainen. Nyt se lähti lapaan. Ihana. Koko raha eessä. Niin. Nyt on päästy Tivoliin. Kukana katso. Kohta menee Aira ja Eedi. Sirit. Hei, fiksu! Niin säkin tulee nyt hyvälle. Joo. Ei. Se on semmoinen fiilis. Ihana.